Kanssa just aloittanut tätä dokumenttia tuolla Polyflipille ja Däpiin. Oliko se liian 2016? No niin, mutta tänään on ideana semmonen, että meikä yrittää tehdä kuseemisen maailman ennätyksen. Yeah. Ihmiset aina kuttuu mua kusipääks, niin kato, kun mulla on niin paljon kusta tuolla pilin päässä. Ne on kyllä tarkoittunut ihan sitä, että sä oot vaan niin kylpää äijä. Siis, mitä sä... Vitus! Et sä oo ikinä miettinyt, että sä voisit vaan olla niinku mukavampi ihmisiä. Vittu! Vittu, naurat sä mulle. Siis... Mä lyön sun. Tattu! Oikeesti. Tää helvetti. Tässä dokumentissa kuvaan 24-vuotiaan ystäväni Tonin yritystä tehdä maailman ennätyspissi. Elikkä pissien maailman pisimpään. Otetaan täältä jotain nestettä, niin saa sitten kohta hyvistä virtsaa, että tosta karppalo mehkuu, niin saa sen punainen viva. Eikö sun isäs pitänyt olla töissä? Piti joo, pistä hei kamera hetkeksi pois. Älä kuvaa tätä. Kuulehan Tonni. No niin. Eikö sinun olisi aika lopettaa nämä taas tyhmät YouTube-videot ja tulla oikeisiin töihin. Tulet minun kanssa kato tehtaalle. Niin... Tonin isä ei hyväksy Tonin elämäntyyliä. Toisaalta kukapa sitä nyt haluaisi, että oma 24-vuotias poika eläisi työttömänä vielä kotona, mutta... Minkä videon teette? Et herran jumala sinä mitään virtsaamisvideota nettiin laitaa! No kun isä minä on oikeastaan luvannut ihan... Luvannut? Perhana jos sinä rupeat virtsaamaan, niin sinä virtsaat istuolta niin kuin isäsi ja isoisäsi ja kaikki miehet tässä suvussa! En minä iskä voi! Jos minä kusan istuolta, niin minä näen ne kommentit! Kaikki vaan pilkka, että minä kusan kuin nainen! No mitä? Sinun... Minä ihan vitsi sen jälkeen! Sinä olet vitsi jo nyt, jos sinä tuommoisia kusivideoita nettiin laitat! Isä! Sinä et sitä tässä talossa tee! Ei oo sun karpalo! Minun! Et pyö minun karpalomehua! Sinä tiedät, että minun on virtsatien tuojus! Minä olen pettynyt sinuun! Minä onko? Mitä? Sinä onko käy? Isä! Nyt tuli isä käneet! Mitä? Tässä on mun suuri inspiraatio, joka oikeastaan motivoi mua tekemään tai niinku ylittämään itteni tai... Ei tossa mitään jäljity järkeä. Otetaan uusiksi. Okei, nyt mä näytän teille kuvan mun suurimmasta idolista elämässä. Ja se on Jackie Chan. Ootteks tähän yhtä se leffa? Smokki myös ihan paras. Siis toihan tota... Jet Li. Kato, mun tuli johonkin. On sinne Jet Liillekin hyvä se... Expendables. Ei oo kolmonen. Ei oo joo. Siinä se on hyvä. Oliks se siinä kolmas? Joo, oli kameo sillä tasolla. En mä oon nähnyt. Kyllä! Yeah! Maltamon pitää tehdä, kun mä en jaksa enää hirveen monta. Pitää tankata nestettä, että on sitten rakku täynnä tulosta sitä virtsaa. Yeah. Pohjemman kautta! Anna mennä. Joo! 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 En mä pysty! Joo joo! Anna mennä! Katukä! Noni! Petty shirt! For the ladies! Oikaa tässä nyt mitään vitun jälkeä. Elikkä tässä on edellinen kusemisen maailmanmestari Yrjö. Yrjö virtsas yhteensä 24 tuntia putkeen. Siis kelaa! Oikeesti? Oikeesti? No, sillä oli eturauhasongelmia, niin en mä tiedä, se vähän kiistä alastelta. Perhana, kun tämäkin on niin vaikeeta, kun turauhanen on tennispallon kokoinen. Tämä oli uudelleen dramatisoitu. Mitä ne eturauhasongelmat? No, kysy mun isältä, sillä on ne. Mitä ne eturauhasongelmat? Videolla näitä halus kertoa, mutta sehän on just semmoista, että eturauhanen painaa tuonne. Joo, isä on hiljaa, ei kukaan halua kuulla sua. Isä perkele, nyt sä turpa! Nyt turpa, jää on oikeesti turpa! Hyvä Toni! Vittu vaan! Kurista se! Toni! Toni! Hei saatana, ota pois! Toni! Isä! Toni isä! Isä! Suorituksen kannalta on erittäin tärkeää pitää hyvää huolta myös ruokavaliosta. Niin sen takia me otetaan nyt parsakaali. Niin tulee hyvänlaatuista pissaa sitten. Niin parsakaali. Otetaan aika isoa palaa. Ei siis, elä! Mitä?
ihan helvettiä, mun parsa! Et sä voi parsaa syyä. No miksi mä voin syödä parsaa? Sun kusi rupeaa se pahalta. Eiks kusi ihan se muutenkin pahalta? Mietin niitä ihmisiä, jotka tulo kahtoo tätä. Mietin ihmisiä eturiviissä. Kun roiskulitte päälle ja sit se haisee semmoista parsakuselta, niin... Minä oon ennen kaikkea viihdetaiteilija. Minun pitää miettiä. Parempi, että saa sterilille eikä parsalle. Kyllä mä ymmärrän. On tää muutenkin ihan helvetin pahamman kuulta. Myöhemmin illalla Toni yrittää tavoitella niitä harvoja ihmisiä, joinka hän on onnistunut säilyttämään välinsä. Luuserin elämäntyylistään huolimatta. Hirveä kusihät alkaa tulla. Pakko pitää kiirettä ennen kuin tulo housu. Mä soitan meikäläisen parhaalle kaverille Kukkosen. Hei, hei. Eiks mä oon? Paras kaveri. Otetaan yhdistäjä. Yhdistäjä? Mitähän se tekee? Varmaan käsi jous. Kukkonen. Kukkonen, mitä äijä? Että se mitä äijä, sun kouluskiinto, sä on niin. Vittu kuorinen. Hei, mä ajattelin nyt tehdä sen maailmanennätyksen, mistä viime viikonloppuna puhuttiin. Muistat sä? Mikä ennätys, en kyllä muista. Se kuseemisen maailmanennätys, että mä yritän kusta mahdollisimman pitkään, niin ois saanut tulla kahto, mahdollisesti ravistelee. En muuta varmasti tule. Miks vitussa? Kahto pitää tulla, tähän helvettiä jätkä. No et sen viime viikonloppuna valittaa kun miekkaantiin. Se on vaan suuttunut varmaan, kun mä voitin sen sinne miekkailuerässä. Ei siinä muuta syytä voi. Ei siinä muuta syytä. Kerta se Kukkonen haluut tulla kahtomaan, niin katsotaan, jos joku naapuri tulisi. Kun on tää nyt sen verran iso spektakkeli. Jaetaan tämmösiä lehtisiä ja katsotaan, jos joku lähtisi. Katsotaan täällä on jotain. Haluaisit tulla kahto. Terve! Haluaisitko te tulla kahtomaan tommosta mun pissaamisen maailmanennätystä? Että sä voit noin tehdä. Miten niin? Siis Toni... Nää on lapsia. Siinä, kato kello 9. Juoksu, Toni! Mitä luokset? Mun pitää hakkaa minut! Toni! Ootko sinä syönyt minun perskaalit? Mitkä? No ne perskaalit! Mitkä vitun perskaalit? No etkö sinä ymmärrä suomen kieltä? Pitääkö sitä muuttaa sinulle? Perskaalit perhana! Ai parsakaalit! No niinhän minä just sanoin! Missä ne on? Ne on ollut menemään hermotajan kanssa! Mä söin ne. Ei, isä ei! Tuskin tänne varmaan enää ketään tulee, niin pitäisikö meidän vaan tehdä tänne? Joo, netistä annetaan sitten näkki. Ei varmasti tule tänne ketään, eikä siellä kukkaan katso tätä! Nyt mennään maailmanennätys! No niin. Et toi, et toi! Minä sanoin sinulle viimeisen kerran! Mut tää tapahtuu! Istu alas! Nää seison niinku mies on iskä hiljaa, kun minä yritän kustaa! Minä sinä sitä kehota yhtään! Älä Toni, sä tästä tulee epiini. Hano on auki. Hiljaa. Mennään. Pitäisikö mun kuvata niinku sun päin? Elää kuva. Älä kuvaa sinne! Taaksepäin mietittynä. Mikä olikaan Tonin motiivi tuon päivänä? Yrittää tuota vitun typerää ennätystä. Halusiko hän vain epätoivoisesti isänsä hyväksyntä? Vai halusiko hän kenties todistaa koko maailmalle, että hän ei ollut pelkästään mikään vitun luuseri? Ei. En minä pysty tähän. Mitä? Ujo pissa tuli. Kusetta, mutta en minä pysty. Hyvä, Toni. Sinusta olisi tullut ihan pelli, jos sinä olisit tämän tehnyt. Et sinä et laita tätä sinne nettiin. Minähän sanoin jo! Tämä video on kestänyt ehkä jo 10 minuuttia.
Onko sitä pissaamista editoissiin? Tähän ei editoja enää yhtään mitään, tämä on ollut farsi koko homma! Sinusta ei ole ikinä ollut mihinkään, sinä tulet nyt huomenna tehtaalle minun kanssa ja se on piste, varma homma! Mä lähden nukkumaan ja nyt oot Elio! Okei, isi. Toni. Toni. Niin? Ootsä herännyt? Oon mä joo, mä vittu saavuttaa. Elä välitä sitä tämän päivästä. Mä luen koko ajan huomioon uudestaan. Mä oon täällä huutaa! Hetkinen. Mitä sä haistat? Toni, miksi täällä haisee parrassa? Minä en tiedä. Hetkinen. Mitä täällä tapahtuu? Toni! Minä sanoin, että tässä